Terveisiä Pyhähäkin kansallispuistosta. Pyhähäkin kansallispuisto löytyy Saarijärveltä Keski-Suomesta, Saarijärven pohjoispuolelta, Kannonkosken ja Saarijärven välimaastosta. Täällä on hienoa metsäseutua ja tämä Pyhähäkin kansallispuisto on meikäläisellä kansallispuistolistalla ollut pitkään ja vaikka tästä on läheltä tullut monesti kuljettua, niin ikinä en ole ennen täällä käynyt, mutta nytpä on. Ja täältä löytyy siis monisataavuotista puustoa. Lähdetäänpä tuonne suolle päin kahtelemaan. Täältä löytyy vanhaa mehtää. Pystyssä olevat kelot tervehti meikäläistä heti tuossa, kun parkkipaikalta lähdin tänne poluille. Ja tehdään tämmönen muutaman kilometrin mittainen päiväreitti tässä näin ja kohta päästäänkin suolle päin kahtelemaan, että mitä siellä näyttää. No niin, nyt aletaan tulla tämmöiselle hienolle suoalueelle täällä. Täällä on taas villaa pystyssä. Aika lämmin kesäpäivä on. Puolipilvinen. Tosi lepposa keli. Vähän sadetta enteilee, mutta ei ole nyt ainakaan vielä näköpiirissä. Aivan mieletön paikka. Täällä Pyhähäkillä on jotenkin aina ollut sellainen taruhohtoinen nimi. En tiedä miten ei ole tullut täällä vielä käytävää. Niin viimeiset vilkaisut suolla ja sitten lähdetäänkin nousemaan tonne vanhaan mehtään täältä pitkoksia pitkin. Ai että. Joo. Ei tarvitse kuin 10 minuuttia tässä näköjään kävellä, niin kyllä semmonen rauha laskeutuu tänne sieluun täällä. Ja suo tuoksuu kyllä niin mahtavalle täällä, että ei voi kyllä sanoa, että se oli Riihineva tuo äskeinen suo. Ja nyt mä lähden tässä kävelemään tuonne Kotajärvelle päin. Ja Isonevan suolle sinne. Ei täällä hirveästi porukkaa ole. Parkkipaikalla oli muutama auto. Että kyllä täällä joitakin kulkijoita toki on. Mutta aika rauhallinen ja mieletön tunnelma kyllä. Ja kyllä tämä Suomi on yksi niistä harvoista perukoista täällä maapallolla, missä kyllä rauhaa ja hiljaisuutta löytyy vielä. Se on kyllä luksusta. Joo. Tää koittaa vähän laskea omaakin sykettä tässä, kun täällä kävelee, että sitä helposti menee aina siihen ihmisten rakentaman maailman juoksemiseen ja sykkeeseen ja semmoseen huomaamattansakin. Ei sitä oikein huomaakaan, kun puherytmi nopeutuu ja askel
lähtee vähän nopeammalle laukalle ja sillä lailla. Joo, tuossa tulikin ihmisiä vastaan. Ne ei kehannut jatkaa spiikkiä siinä, mutta oli tarkoitus vaan tosiaan sanoa, että tästä huomaamattansa itsekin tuolla ihmisten keskellä maailmassa, Etelä-Suomessa varsinkin, niin sitä menee semmoiseen ihmeelliseen niin nopeaan sykkeeseen aina. No, mä oon tehty vähän tämmöisiä kliseitä, mutta kyllä mä ainakin itse olen huomannut, että se pitää paikkansa, että on siinäkin jotain niinkö. Kyllä silläkin asialla on jotain kerrottavana ihmiselle, että jos tarvii niin tämmöisiä paikkoja, niin esimerkiksi tämä Pyhähäkin kansallispuisto, jos tarvii tämmöisiä paikkoja niin erikseen siihen, että sydämen syke vähän laskee ja askel pikkusen niin leppostuu ja näin, niin kyllä siinä on niin semmoinen itsetarkastelun paikka, että mitä touhua se tämä elämä niin on ja minkälaista niin haluaa sen olla. Että kiitollinen mieli, että täällä saa kävellä nyt kaikessa rauhassa ja sydämen sykettä saa laskea. Ei tarvi Lappiinkaan asti aina mennä, että tämmöisen rauhallisemman sykkeen löytää. Vaikka Lappi nyt onkin tietenkin Lappi ja paras kaikista ainakin omasta mielestä tämä meidän maan sisällä, mutta en tiedä, kyllä tämä Pyhähäkin kansallispuisto, niin kyllä tänne on pakko palata. Täällä on taas kerran aivan erilainen tunnelma kuin missään muussa puistossa koko maassa. Jokaisessa on kyllä aivan omanlaisensa. No niin, nyt ollaan tässä Kotajärvellä. Varmaan monilta retki- ja vaellusvideolta tuttu paikka. YouTubesta tämäkin paikka. Itselle tosiaan ensimmäinen kerta ja Kotanevahan se suo nyt onkin, mikä tässä Kotajärven lähellä on, mihin kohta mennään, eikä Isoneva. Muistin aivan väärin tuossa äsken, mutta hieno erämainen tunnelma täällä Kotajärvellä kyllä. Ja kelepaa olla. No niin, täällä on palonjälkiä kikeloissa. Onpa komia. Vähän niin kuin Salamajärvellä. Salamanperän luonnonpuistossa ja Salamajärven kansallispuistossa. Mikä ei hirveän kaukana täältä ole. Siinä Keski-Pohjanmaan ja Keski-Suomen rajalla. Siitäkin löytyy video tältä kanavalta, jos se paikka kiinnostaa. Suosittelen kyllä sitä paikkaa lämpimästi myös, kannattaa käydä. Jos liikut Keski-Suomen länsiosissa tai Keski-Pohjanmaan itäosissa, niin tässä on hyvä saama yhdistää molempien kansallispuistojen käynnit. Eli Salamajärven kansallispuisto ja Pyhähäkin kansallispuisto. Salamajärveltä tosiaan löytyy sitten vielä myös Salamanperän luonnonpuisto. Nyt on niin siljapintainen kelo, että on kyllä mahtava. Aaro Hellakosken Salomaan runo siinä siivittää kulkua.
Sopii kyllä tänne paremmin kuin mihinkään muualle, ainakaan näillä seuduilla. Siinä on sitä Salonmaata nyt ja vanhat kelot narisee tuolla tuulessa komiasti. Aina välillä tuntuu, että onko siellä joku lintu tai eläin, kun se pitää semmoista ääntä, mutta ne on nuo kelot, mitkä aina kiikkuu ja natisee niin kuin vanha kiikkustuoli. Siinä on tunnelma. Ei varmaan kuulu tähän videolle nyt ihan, mutta kannattaa tulla tänne omiin korviin kuulemaan, jos on vaan mahdollisuus. On monipuolinen paikka luontotyypeiltä. Täällä on tämmöistä kangasmetsää, kumpuilevaa kangasmetsää, missä on varvikkoa ja jäkälää ja kelopuita. Ja sitten on suota, tämmöistä hillasuota, oikein hienoa tupasvillasta suota. Ja louhikkoa löytyy ja vanhaa mehtää ja sehän se on se kaikista paras. No niin, tässä alkaakin näköjään akut loppua sopivasti päiväretken puitteissa. Mutta joo, semmonen 5,5-6 kilometrin sopiva pieni päivärykäys tässä tuli tehtyä. Ja aika helppokulkuista polkua täällä on nämä Pyhähäkin polut. Tuossa näkyy. Tuommoista on aika paljon soritettua sorapolkua on välillä kanssa ja semmoista, että täällä on kyllä osittain myös esteetöntä kulkua sitten tuolla reitin alkupäässä ainakin. Mutta minäpä kiitän seurasta ja kiitos kun katsoit tämän videon. Ja ota ihmeessä kanavatilaukseen, jos siltä tuntuu. Ja nähdäänpä taas vaikkapa seuraavan videon parissa. Terve!